Mitä sä, Sami, niin oot? Mä oon nyt tällä hetkellä Porin puolella. Ja... Sä oot Pomarkus. Niin mä oon Pomarkus. Niin, ollaan Pori. Näinhän se pitääkin mennä. Saavuttiin just vähän aikaa paikalle. Heti on liivit päällä, pelit ja pensseit valmiit. Seuraavaksi meillä on edes 2-3 tuntia tiukkaa jokiseikkailua. 12 astetta. Sieltä ainakin. Tuosta saa yhden varamelan, jos sulta putoo mela kyyristä. Niin... Kiitoksia. Moni jänkee näin. Niin tämähän on ihan älyttömän kikkerä. Tässä vaiheessa painat tuon peuku alle, niin se mela kääntyy ton. Ja silloin se vääntää sitä aina. Se menee saman puolet melois. Joo, kyllä. Oh yeah! Nyt sä nyt väärää päähän, muuten hyvä. Mä meloin itse, jos on niinku pahempi paikka, mä purtan polvilleen. Silloin sulla on taas painopiste alempana ja jotenkin tukevempi. Pidettiin tää yksi polttareit silloin, kun oli Metallica Porissa. Tuulet ja kaikki kävi jotenkin ihmeellisesti, niin se kuului tuohon meidän rantaan. Me kuunneltiin Metallicaa tuossa livenä. Meinais päästä hiavasta karkkuun. Tuu sama reikä. Siinä on iso kivi, mitä päin sä oot nyt menossa. Ei mitään hätää, ammattilaiset on hommissaan. Rupes nokka vuotaa, kun kävi uimassa. Nyt kun ollaan kynäsijoilta selvitty kuivin jaloin, niin me ollaan siirrytty nyt tänne Fasan laittoon, niin haluaisi vähän kertoa, mitä tässä nyt tehdään. Tää on viime syksyn, tää on sammuttu ylintui toille meidän setteleille. Nää on ollut pakkases, täällä on mahat sisällä vielä ja nyt me vaan opetellaan, millain suoristetaan lintuja ja otetaan siitä lihat tautta. Ota tästä jalosta kiinni. Jalosta kiinni ja vääntää sivulle, niin sieltä tulee rintaliha näkyviin. Ei me ihan niinku ammattilaisottelu. Tässä nyt harjoitellaan. Joo. Toi on maksa. Maksan voi käyttää jos haluu. Aika tietysti. Mä... Tuo on maksa. Tai maksa. Sitten otetaan koivetta uuteen. Yes. Siinä on syötä. Jos haluu vielä hyötykäyttöä, niin pistää pääky sisään nahan päälle ja siivet tohon ja vaikka paalinarusta, niin silloin tässä on vielä pystyy treenaamaan koiriin noutoviin. Täällä on kivi sisään. Eikä toi, ne on niinku linnun hampaita. Eikö satakuntatietäjä tiennyt, että linnut syö kiviä, että se saa murskattua ruokansa? En kyllä tiennyt. Nyt mä tiedän senkin. Luki on käynyt mies. Ei se tommoista opetu. Ei lukea, jos ei ollut biologia. Ei. Mä oon nyt tässä vähän valmisteltu etukäteen jo näitä Fasani rintapaloja. Ja ne täytetään Jari Suosimalla tavalla aurajuustolla. Ja sitten siellä tehdään sienikastike, missä on kantarella ja pihan poimittu puhta sieni. Varovasti. Pada ping, pada pum. Rintapalat tehty. Kaveris. Se on vähän matkakirjoittu. Siinä on ne sisäpalat.
ymmärtää. Ei huonompi työpäivä. Otetaan seuraavaksi keskittyy syömiseen. Kyllä on pakko päästä myös syömään nyt, niin kuin loppuun puhuminen kyllä tähän. Ota lauta. Ota se lähemmin. Mä oon harrastanut tätä alaa. Aina mettältä tai kalat pienestä saakka. Silloin kun muut oli kakaran vähän muuta touhuumassa, niin mä olin mettältä tai kalassa. Vois kuvitella, että tämmönen on vähän niinku miesten tai äijien hommaa, mutta sillä tää käy tosi paljon naisia, naisryhmiä kanssa. Joo, se on ihan mukava. Aika paljonkin ja nuorta väkeä ja ihan kaiken ikäistä. Melkein vois väittää, että ei nyt ihan puolet, no melkein vois sanoa, että mulla on puolet naisasiakkaat. Yksi porukka oli, siinä oli sveitsiläisiä, niin ne tykkäs tosta savua, ne rupes sanoo Malboro-saunasta tai savusaunaa. Norjalaiset oli kuullut, että savusauna voi räjähtää. Semmoisia hienoja ennakkoluuloja. Niin kuin nämä veitsiläisetkin, niin ne on ihan ihmeessä, että tämä saa edes meloa joella, kun heillä ei ole minkäännäköisiä niitä jokamiehen oikeuksia. Ei ne päässyt. Mitä seuraavaksi keksitään sitten? Mennään katsoa niitä kyykkysiä. Me katsotaan, mitä tää on niin kun, miten näitä koiria koulutetaan. Koulutettujen kyyhkysten avulla. Tässä on niinku, ja nyt meitä koulut. Mitä? Joo, eli pieni hetki, lähtee homma käyntiin, eli en tiedä. Selkeästi, että toinenkin haluaa päästä hommiin. Nyt se löysi linnu, nyt se seiso. Tekee pasanili ihan samalla lailla. Jaa! Paikalla. Noin. Hyvä. Tää on vala. Okei. Okay. No, tää on Finstar Celeste. Tää on Porista. Porilaisia koiria. Hyvä. Tommonen on se. Tollasin ne koirat sitten on, kun ne tietää, mitä ne tekee. Okei, kuinka kova se tori, ei hirveän kova tori vaan. Ei tää älä pidä lujaa, sit sinä kuolee se murret. Niin, niin. Mäkään hakee se penik. Katsotaan mitä nyt. Mitä mun pitää tehdä? Heitä ilmaa vaan. Paikka! Ist! Hyvä! Noi, käsitti! Hyvä! Ja sinne meni kotiin. Haluatko Antti kokea? Pääsen nokkiin. Ei oo vielä nokkiin. Mä katsoin, kun mä näin koiraan lähellä. Pää sai tää se villi. Hyvä, istu. Noin. Se on paljon pienemmät näköinen ja tuntuu käsissä, mitä se näyttää ilmassa. Metkä fiilis niissä kynsissä, kun se yllättävän paljon forceja jätkillä. Näin tytön, mitä noin linnut nyt on. Istu. Hyvä. Istu. Noin. No nää on kaikki vanhempia lintuja, ne lensi suoraan tonne. Joo. Mut sit kun on semmonen nuori blondi, jää johonkin oksaan listuun ja heiluu tohon, niin sehän on siinä niin tarjolla. Et sen takia niitä valkoisia ei sit niin paljon ole, kun ne on helppo poppi. Eli mitäs tää nyt siellä on nyt, siellä on 500 semmoista puolitoista viikkoista vasaaniuntuvikkoa. Ja ne on nyt siellä ihan rauhassa. Siellä on punainen valo, noin lämpölamput on punaisella valolla, niin ne on rauhallisia. Kirkas valo saa niihin vähän. Et ne on ihan nätisti ja rauhassa. Ja kuinka kauan ne on täällä? Ne on hiukan kelistä riippuen. Mä voin, jos on oikein hyvät kelit, niin voi viedä jo 5-6 viikkoisin pihalle. Mutta viimeistään 7 viikkoisin mä oon aina vienyt pihalle. Tuo on jotenkin tosi niin kuin rauhallisen oloinen meininki tuo sisällä. Ja jotenkin hieno niin kuin nähdä, että ei ole silleen tilaa. Sillain niin kuin jossain ja, kasvatuskanalassa. Niin, ja niin tosi mahtavaa.
kun on hyvä ruoka, niin ne on rauhassa. Niin kuin itsekin on. Niin. Lavatta täynnä hyvää ruokaa, niin on paljon mekkaloita. Asetaan pienet sille. Kiitoksia. Hieno päivä, kiitos. Kyllä. Hieno päivä. Millä? Mahtavaa. Ei paskempi työpäivä. Tos kun käveli ulos, niin tuli vähän semmoinen, että mulla palaa naama tähän. Joo, mä tulin tänne. Joo.